No niin, se on Hansku 65 täällä. Mä en tiedä minkä takia mun mikrofoni oli koko ajan mykistyksellä. Mä kuvasin vissiin yhden osan mykistyksellä. Joten se voi olla vähän sitten outo homma. Mene sinne kissa. Mene. Älä sitten mene, pitää taas juosta. Kylppäriin kannattaa, täällä talossa ne kannattaa mennä tänne kylppäriin näin juomaan. Ei kuole. Ja nyt mä en oo tässä videossa hirveämmin enää edes talossa. Mä lähden tonne ulos. Ja noin. Ja syö siitä, niin jaksaa sitten tuolla ulkona puuhata tää hiiri. No. Ruokavarastot ei oo hyvin. Niin täällä on tämä foresti. Niin. Mä nyt näytän tässä. Tämä on se talo ja tossa on se reikä. Niin täällä missä muun tämmönen valkoinen pallero täällä alareunassa vasemmalla. Niin sieltä saa mapi auki. Niin. Tässä on se talo. Te synnytte jonnekin tänne. Niin tässä on se talo. Täällä on yksi reikä. Ja nämä kaikki on niinku tämmösiä. Ja tossa on hiiri. Niin mulla se on nyt tossa aika lähellä. Niin mä menen sinne. Se näkyy tässä näin, mutta... Niin. Ja ehdottakaa sitten kommentoikaa, että mitä peliä haluatte. Ja kommenttia ei pysty laittamaan väärää. Sen minä tiedän. Mutta jos se on sellainen ruma kommentti, sit se on väärin. Mutta tuo pelikommenttia saa ehdottaa jokaista. Ja mulla on tämmönen tässä, mä en tiedä mikä tää idea on. Se on vaan roikkuu tuonne sydän. Ja tuossa on mun lapsi ja vaimo. Niin tää minun mielestä tää synnytte niinku tähän näin. Niin täällä näin on nuo. Ja täällä on ruokahuone. Ja mä en tiedä minkä takia vesialta se tarvitetaan ruokaa. Ja no heinää ehkä joo ymmärrän. Mutta miten sitten siellä tarvitsee puskia? Mulla ei oo tosiaankaan noin paljon noita enkä ala keräämään. Se on niin hirveä työlästä, mulla on mitään ruokaa täällä. Ainoa sieni. Ja se on se. Ja tää on tämmönen ja... Tää on nyt täällä... Eikö? Tää on tää ihan eka koloni. Sitten tästä kun lähtee... Eikö? Tästä lähtee tonne päin minun mielestä. Joo, niin tonne päin kun lähtee, niin siellä on talo. Se itse asiassa näkyy tossa toi talo, kato. Kattokas kun mä menen sinne, niin... Tuossa talo. Joo, se on siinä. Ja siinä on nyt teille vinkki sitten, että miten kannattaa mennä. Ai niin jo, täällä on ruokaa täällä kotona. Mä syön tosta sun marja. Vielä, niin saa tuo hiilipalkki täyteen. Mä nyt vie vaikka ton tosta noin. No, tuohon tuli nyt heinää. Ja, no, se on heippa hei.